Tervetuloa jatkamaan Tiedonantajafestivaalin ohjelmaa Skene-salissa. Meillä on tässä AY-keskustelu vuorossa. Ja tässä käsiohjelmassa kerrottuihin puhujatietoihin sellainen pieni muutos, että Sakki ry varapuheenjohtaja Liisa Juntunen on estynyt valitettavasti tänään, joten ei ole keskustelussamme mukana, mutta kaksi muuta puhujaa on sovitusti kyllä mukana tässä, ja mä annan heille mahdollisuuden esitellä itsensä tässä aluksi, eli lähdetään siitä liikenteeseen. Mä annan vaikka tämän mikin käyttöön. Yes, hyvää iltaa. Mä olen Arvo Mäkilä, Sol-palveluiden pääluottamusmies läntisellä alueella. Se on tämmöinen monimutkainen luottamusmiesjärjestelmä, mutta olen sitten myös tuon palvelualojen ammattiliiton PAMin valtuustossa ja ammattiosaston ja SAK:n paikallisjärjestön toiminnassa mukana. Ja, nyt pyörinyt taas muutaman vuoden tässä näissä ammattiyhdistyshommissa. Hei, olen Otto Rask, SKP:n AY-ryhmän eräänlainen aktiivi. Lyhyen aikaa on siinä ollut mukana SKP:llä kirjoilla vajaa vuoden, vai olenko jo vuoden ollut, en muista. Työssä olen verkkokauppakomissa ylempi toimihenkilö ja insinööriliiton jäsen. Jees, kiitos ja tervetuloa Arvo ja Otto mukaan keskusteluun. Ja olen Jiri Mäntysalo ja tämmöisenä AY-tehtävänä voisin sanoa, että olen Ammattiliitto Proon edustajiston varajäsen ja aktiivi Ammattiliitto Proossa. Ja tässä mietittiin, että tässä on nyt keskustelussa vähän niin kuin kaikki keskusjärjestöt tavalla tai toisella edustettuina, koska STTK, SAK, Akava tyylillä. Mutta pidetään tämä keskustelu myöskin sellaisena vuorovaikutteisena, että kommentteja saa esittää ja puheenvuoroja saa pyytää yleisöstä, niin mikkiä kuljetaan sitten sen mukaan. Ja tässä on vähän tietenkin tavoitteena tässä keskustelussa, paitsi puhua niin kuin ajankohtaisista kysymyksistä ja AY-liikkeen tehtävistä, ja miten nämä AY-kysymykset koskettaa ihan jokaista ihmistä työelämässä ja muussa arjessa. Ja miten sitten me saataisiin tätä viestiä, semmoinen niin kuin tärkeää viestiä AY-liikkeen siitä voimasta ja tärkeydestä ja järjestäytymisen merkityksestä entistä laajemmalle ja tietenkin laajemmin myöskin nuorille työntekijöille ja opiskelijoille YMS, niin näistä muun muassa keskustellaan sekä siitä, että miten koetaan, mikä on ammattiliittojen rooli erilaisten yhteiskunnallisten ongelmien ratkaisussa ja miten AY-liike voisi toimia semmoisena yhtenä suunnannäyttäjänä yhteiskunnallisten ongelmien korjaamisessa ja olla mukana joukkoliikkeessä myös. Voitaisiin aloittaa keskustelu vähän sellaisella ehkä vähän laajalla kysymyksellä, mutta tähän voi vastata, mitä mieleen tulee, että mitkä niin kuin näette AY-liikkeen suurimpina tehtävinä tällä hetkellä tai yleisesti? Otto aloittaa. Joo, AY-liikkeen suurimpia tehtäviä. No, tietenkin työväen äänitorvena toiminen ja edunvalvonta ja taistelu sen puolesta, että meillä olisi paremmat oltavat niin työelämässä kuin normaalissa arjessakin. Tavallaan tällä hetkellähän ainakin henkilökohtaisesti mietitään, että AY-liike on vähän hampaaton, niin mun mielestä tärkeä tehtävä heillä on löytää ne hampaat taas jälleen, että päästään sinne taisteluun mukaan, eikä vaan, että vikistää ja työnantajapuoli vie. Monet puhuu siitä niin sanotusta kolmikannasta, mutta mun mielestä se on nykyään nelikanta. Meillä on se AY-liike, mutta sen sivulla ja ohella on tämä niin kuin hiljainen työläisten massa, joka ei näe itseänsä AY-liikkeen piirissä olevana, niin mun mielestä olisi tärkeää, että heitä saataisiin mukaan ja palattaisiin oikeaan kolmikantaan. Joo, mä itse näen tämän just vähän semmoisena, että vähän sellainen, että mikä on se suurin tai tärkein semmoinen haaste tällä hetkellä, niin on mun mielestä koordinaatio, ainakin tällainen, mitä mä olen SAK:n puolelta huomannut, niin se semmoinen, että
että vedettäisiin kaikki yhteen suuntaan. Ja, ja sitten semmoinen ihan yhteiskunnassa tosi tärkeitä asioita olisi niinku just tämmöinen työntekijöiden arvostuksen nostaminen ja sitten semmoinen myös työntekijöiden itsensä just tietoisuuden herättäminen ja nostaminen vähän sellainen niinku vähän paremmalle tasolle ja sitten sellainen hiukan isommassa kuvassa, niin kyllä mä näen sen vähän semmoisena, että tähän esimerkiksi että tämmöinen niin kuin kansainvälinen solidaarisuus kyllä on kyllä erinomaisen tärkeä osa sitä tehtävää ja niin kuin se, että mitä ollaan nyt nähty kuitenkin muissa maissa, AY-liikkeellä on ehkä enemmän semmoista liikevoimaa, niin, tai se ainakin vaikuttaa siltä. Mutta sitten siinä on just se, että niillä on tietysti semmoinen niin kuin iso kansanliike sit siinä takanaan, niin ne vähän sellainen ruokkii ehkä toisiaan, ja se pitäisi jotenkin löytää se resepti ehkä täälläkin. Joo, kiitokset. Hyviä ajatuksia ja kommentteja AY-liikkeen suurimmista tehtävistä, ja kyllähän se näin on, että kun AY-liike kuitenkin edustaa hyvin suurta osaa esimerkiksi Suomen väestöstä, kun puhutaan suomalaista AY-liikkeestä, niin mielestäni sitä kautta on selvää, että se edunvalvonta ja se aihealueet, joihin AY-liike puuttuu ja esittää ratkaisuja ja pyrkii keskustelemaan eri toimijoiden kanssa, niin ei tietenkään voi rajoittua kovin kapealle alalle, vaikkakin AY-liikkeen niin kuin suurimpina tehtävinä myöskin on ehdottomasti niin kuin tämän neuvottelujärjestelmän siihen osallistuminen ja sen niin kuin kehittäminen ja tietenkin entistä enemmän myöskin niin kuin puolustaminen, että kun nyt viime vuosina on niin kuin nähty toinen toistaan tyrkeämpiä hyökkäyksiä koko työehtosopimusjärjestelmää kohtaan, että työnantajapuoli siis esittää neuvotteluissa sellaisia vaatimuslistoja, mitkä käytännössä romuttaisi sitä järjestelmää hyvin pitkälti, että siellä ollaan niin kuin oikeasti luottamushenkilöjärjestelmät ja kaikki niin kuin nykymuotoisena purkamassa. Niin näin itse, että AY-liikkeen vastaus tällaisiin ehdotuksiin niin ei voi olla mitenkään pelkästään maltillinen tai pelkästään sellainen kevyt reaktio, vaan ehdottomasti täytyy niihin kovalla kädellä puuttua, mutta sitten myöskin nähdä se, että tarvitaan tietenkin ammattiliittojen omia aloitteita ja työntekijöiden omia aloitteita esiin ja kuuluviin, että se keskittyminen ei ole pelkästään sitä vastustamista ja puolustustaistelua. Joo, no jos mietitte esimerkiksi omien liittojenne jäsenistöä, niin mitkä on semmoiset isoimmat arjen haasteet ja työelämän haasteet, mitä olette ehkä itse niin kuin huomanneet joko itse työelämässä tai työkavereiden kanssa, kun olette jutelleet tai liittotoiminnassa, niin mitkä niin kuin puhuttaa ja huolestuttaa eniten jäsenistöä ja työntekijöitä? No, mulla on tämä mikki, niin mä aloitan tähän vastauksen. Mä olin itse siis just palvelualalla, ja palvelualalla ehkä isoimmat ongelmat on just tämmöinen niin kuin vastentahtoinen osa-aikaisuus, se, että palkka ei kokoaikaisellakaan ehkä ihan meinaa riittää, mutta sitten kyllä myös se, että niin kuin ylipäänsä se, että elämää on hirveän vaikea ennustaa. Se, että just sit osa-aikaisuudestakin seuraa se, että tosi moni pystyy ehkä saamaan ylimääräisiä vuoroja aina sinne sun tänne, mutta sitten jos ne yhtäkkiä lakkaakin tulemasta, niin sitten täytyy, niin kuin, sit menee kaikki ihan uusiksi. Ja sitten käy sitä, että ihmiset ottaa jonkun muun osa-aikatyön siihen lisäksi, ja sitten molemmat työnantajat on kiukkusia, kun täytyy sumplia niiden välillä. Et nämä on tämmöisiä, mitä niinku erityisesti palvelualoilla. Mutta sitten jos mä ajattelen laajemmin vähän niinku SAK:n aloilla ylipäänsä, niin kyse,
Kyse ihan työntekijöiden arvostaminen, niin se itsessään tuntuu olevan niin kuin se ehkä se isoin ongelma. Et vaikka niin kuin meillä Suomessa nykyään musta tuntuu, että meillä arvostetaan aika paljon esimerkiksi niin kuin tämmöistä ihan teollisuustyötä. Semmoisia, niin kuin, jos ajatellaan perinteisiä teollisuusliiton edustamia aloja, niin heitä tällä hetkellä yhteiskunnallisesti ainakin niin kuin kauniilla sanoilla arvostetaan, mutta sitten siellä niin kuin ihan työpaikkatasolla, niin kyllä sitä niin kuin ruuvia kiristetään jatkuvasti ja koko ajan yritetään vähän niin kuin ottaa sieltä täältä asioita sitten taas heiltä ja tietenkin yritetään puristaa sitä koko alaa vähän sillä lailla kompaktimmaksi, mistä seuraa sitten just tämä, että ihmisillä ei ole sitten ihan, ei ole kauhean hyvät edellytykset sitten edes niinku suoriutua siitä työstä, että tämmöinen aliresursointi on ihan tosi yleinen ilmiö näillä SAK-laisilla aloilla yleisesti ottaen. Jes, mä oon akavalainen ja insinööriliitossa ja olen mielestäni hyvätuloinen, niin itsellä ei tavallaan se palkka ole semmoinen ollut tuossa meidän työpiirissä ja muussa ollut semmoinen niin kriittinen asia. Että tavallaan itse mä näen niin ongelmia enemmän tässä korkeakoulutettujen piirissä ja muussa tavallaan niin se ymmärtämättömyys siitä omasta roolista ja siitä, että sä olet oikeasti työläinen, eikä se, että sä oot joku erikoinen ihminen, jolle ne maksetaan hyvää palkkaa, jos ne ei tarvitse huolehtia mistään, kun ei se vaan ole niin. Kyllä se tulee jossain kohtaa eteen sekin, että no niin, potkut tuli, mitäs nyt tehdään? Aiet kuulu liittoon, no voi voi. Niin tavallaan silleen näen omassa työelämässä enemmän juuri sitä, että on niinku niitä työläisiä, jotka ei tiedä paikkaansa ja ne eivät osaa niinku keskustellakaan asiasta, että niinku, okei, miksi me ollaan työläisiä eikä me olla jotain muuta. Ja täten aika iso ongelma myös on se, että uupuu täysin se solidaarisuus muita työläisiä kohtaan. Että niin kuin näkee, mitä Akavassa niin kuin liittotasollakin liitoihmiset puhuu siitä, että miten etuja valvotaan ja niin edespäin. Niin kuin se täydellinen niin kuin katkos sinne STTK ja SAK-liittojen suuntaan, että niin kuin miten tätä saataisiin parannettua, niin se on hyvin vaikea, jos niin kuin työläisetkään eivät sitä niin kuin mieti edes. Niin eipä se niin kuin heitäkään Akavassa esimerkiksi kiinnosta, että no, edustetaan nyt näitä, kun ei niitäkään kiinnosta, niin me saadaan ne jäsenet tällä kerättyä. Ja se on niin kuin ehkä yksi semmoinen iso ongelma tulee olemaan tässä etenkin nyt, jos kriisi yritetään vielä enemmän, niin kuin se vauhtisokeus korkeasti koulutetulla hyvätuloisilla, että niin kuin luotetaan siihen, että asiat tulee menee vielä hyvin. Mutta miten pitkään se voi mennä hyvin, jos ympäristö murenee ja yhteiskunta ympärillä menee vai hyvempään kriisiin, vai alkaako se mennä juuri siihen, että niinku rikkaat selviää, ja sitten se on sitä rimpuilua siinä sen kohdalla, että kuka pääsee sinne rikkaiden joukkoon. Kyllä. Sä voit ottaa varmaan tulevissa puheenvuorissa pitää vähän lähempänä suu mikkiä. Mä ajattelin, että selvä. Kuuluuko nyt paremmin? Joo, mä uskoisin. Mutta toi, joo, kiitokset kommenteista. Tässä tuli niin kuin hyviä näkemyksiä siitä, että mitkä on ne puheenaiheet ja huolenaiheet liittokentällä, ja tietenkin selvää on, että tilanteet vaihtelee. Että on hyvin paljon Suomessa työtä tekeviä ihmisiä, joiden palkka ei riitä kovin kunnolliseen elämiseen. Ja on isoja vaikeuksia ihan siis perustoimeentulon kanssa. On toimeentulon vaikeuksia, koska elämiskustannukset ja asumiskulut on nousseet, nousee jatkuvasti, ja kysymys on ihan siitä, että joudutaan taistelemaan siitä oikeudesta niihin perustarpeisiin, ja kysymys on todella vakava, ja niin kuin liittokenttä tai työelämässä on nyt neuvoteltu kyllä siis monilla aloilla kyllä palkankorotuksia. Ja palkankorotuksethan on sellaiset, joiden takia esimerkiksi tuossa jokun aika sitten uutisoitiin, että Suomessa niin kuin ostovoima noin yleisesti olisi lähtenyt vahvistumaan. Ja sehän tietenkin antaa niin kuin hyvän kuvan siitä, että okei, että nyt vaikeat ajat alkaa olemaan niin kuin takana päin. Mutta ehkä se niin kuin todellisen kuvan saa kuitenkin siitä, että kun oikeasti katselee, että kenellä se toimeentulo, kenellä se ostovoima on vahvistunut. Ja voin kyllä uskoa, että
kovinkaan moni loppujen lopuksi ei niin kuin Suomessakaan koe, että juuri viime aikoina se ostovoima olisi vahvistunut. Että sellaiset niin kuin, yleiset tutkimukset ja tilastot ostovoimasta ja sitten esimerkiksi inflaation tilasta, niin ne kertoo niin kuin tietyn kuvan noin niin kuin laajalla mittarilla, mutta sitten kun katsellaan esimerkiksi sektorikohtaisesti ja alakohtaisesti ja ihan työntekijäkohtaisesti, niin erot on isoja mikään ei niin kuin poista sitä faktaa, että toimeentulo-ongelmat on valtavia tänä päivänä monilla ihmisillä. Joten tietenkin se, että jos palkankorotukset ovat niin kuin viime aikoina katsotun elinkustannuksen nousun pikkasen ylittäviä, niin se ei silti tarkoita, että sillä välttämättä elettäisiin merkittävästi paremmin, koska kuitenkin elinkustannukset on pitkässä juoksussa nousseet jatkuvasti ja myöskin asumiskulut, että se on, ne on karanneet käsistä, kun niiden on annettu näin tehdä. Ja Otto puhui tuosta, että omissa töissä ja omalla alalla välttämättä se palkka ei ole sellainen niin kuin samanlainen taistelukysymys kuin sitten sellaisilla aloilla, missä palkka on heikompi. Niin muistan itse, että kun vastasin oman ammattiliittoni proon tällaiseen jäsentutkimukseen, missä kysyttiin jäsenten näkemyksiä asioihin, niin siellä yhtenä mielenkiintoisena kysymyksenä oli se, että niin kuin ottaisitko ennemmin palkankorotuksen vai enemmän vapaata. Eli siinä pohdittiin tällaista kysymystä, että kumpiko vaihtoehto ennemmin olisi. Ja en muista, mikä siinä vastaus oli, en sitä osaa tässä sanoa, mutta se on mun mielestä aika niin kuin mielenkiintoinen asetelma, koska varmasti moni, ja mitä itsekin muistan silloin, kun olin itse niin kuin töissä sellaisessa työpaikassa, missä kuitenkin moni kuuluu samaan liittoon, niin monella oli silloin se kokemus, että se oma palkka on ihan hyvä ja riittävä, että välttämättä sellaisissakaan niin kuin, siinäkään tapauksessa se palkka ei ollut se isoin taistelukysymys. Tietenkin sitten niin kuin ammattiliiton etu siinä kohtaa olisi se, että monipuolistetaan entistä enemmän sitä, että mitä siellä TES-neuvotteluissa vaaditaan ja esitetään. Ja nähdään, että missä kohtaa palkka on sellainen, että se on se kärki edelleen ja missä kohtaa sitten välttämättä yli. Mutta kuitenkin niin kuin se pääpaino tietenkin yleisessä AY-keskustelussa niin on ihan ymmärrettävästi ihan peruskysymyksissä palkassa ja työehdoissa, koska ne on kuitenkin niitä, joissa niitä puutteita on merkittävällä osalla kuitenkin suomalaisista ja Suomessa työtä tekevistä. Joo, mitä te näette sitten suomalaisen AY-liikkeen ja myöskin siis, jos vähän laajennetaan niin kuin esimerkiksi kansalaisjärjestöihin, niin miten te näette näiden roolin tai tällaisen tehtävän, kun me puhutaan globaaleista haasteista, esimerkiksi ilmasto- ja ympäristökriisistä, niin mitä AY-liikkeen pitäisi siihen, miten pitäisi toimia tai miten siihen pitäisi reagoida vai pitäisikö toimia? Ja sitten pitäisikö tässä toimia yhteistyössä sitten muiden kanssa vai millä tavoin, niin jos vaikka Otto jatkaa. Joo, totta kai pitää toimia. Ympäristöasiat ja ilmastoasiat ja kaikki, niin se on hyvin tärkeä tavallaan, koska jos me mietitään nykyistä tilannetta, niin meillä on niin kuin yksityinen sektori, joka haluaa tehdä massia luonnon ja työntekijöiden kustannuksella, niin kumpi puoli sinne jää siihen vastuuseen, että pitää tehdä asioille jotakin, niin se on nimenomaan tämä AY-liike ja työläiset ja se AY-liikkeen sivullakin oleva kansalaisjärjestöt sun muut, niin heidän tehtävä on nimenomaan se, että nyt vahditaan, että yksityinen sektori ei lähde runnoon tätä luontoa ja meidän elinympäristöä pilalle kaikella
voimalla, mitä ne pystyy käyttämään. Niin mun mielestä se on hyvin tärkeä rooli, etenkin nyt tulevaisuudessa, kun ilmastokriisi vaan tihenee, ettei siitä niin kuin pääse mihinkään, että sille on vuosikymmenet annettu kapitalismille aikaa korjata tilanne, mutta mitään ei ole tapahtunut oikeastaan. Hienoja aatteita on syntynyt ja tavoitteita asetettu ja mainospuheita pidetty, mutta ei se niin kuin toimi. Niin nyt se on niin kuin korkea aika, että AY-liikekin ottaisi vähän itseensä niskasta kiinni, että hei, nyt meidän pitää kollektiivisesti tehdä jotain, että tämä saadaan pysäytettyä. Ja se on tavallaan yksi ongelma myös tässä, niin kuin kun puhutaan, on niin kuin ilmastoliikettä ja on ekokriisiä ja kaikenlaisia ja työläisten ongelmia sun muuta, ja kun se pitää myös ymmärtää, että nämä kaikki liittyy vähän niin kuin toisiinsa. Että se ei riitä, että meillä on joku yksi asia tälle yhdistykselle ja toinen tälle yhdistykselle, jotka erikseen taistelee niiden omien juttusen pois, kun se pitäisi tehdä yhteistyöllä se kaikki kollektiivinen työ siinä. Ja se, mitä yksi kans, mitä AY-liike voi koittaa mun mielestä tehdä, on niin kuin, jos meillä on haitallisia aloja, kuten fossiilialat ja kaikki tämmöiset, niin AY-liikkeellä pitäisi olla paljon, paljon enemmän paukkuja siihen, että niin kuin koitetaan muuntaa näitä aloja. Ihan siis niin kuin, se on sinällään jo poliittisen lakonkin paikka hyvä, että hei, vähemmän fossiilitoimintaa ja enemmän sitä vihreätä energiaa ja niin edespäin, niin mun mielestä se on ihan validia toimintaa, joka pitäisi miettiä paljon enemmän. Joo, just tuohon, että kenen pitää ryhtyä niihin toimenpiteisiin ilmastokriisin kannalta, niin sehän on just tämmöinen, että se on osoittautunut todella usein, että se on se sinä kuluttaja, jonka tarvii mitata omaa hiilijalanjälkeään ja niin poispäin. Mutta se, mikä siinä on just aika mielenkiintoista, on nimenomaan se, että ihmisethän tekee aika paljon vapaaehtoisesti tämmöisiä asioita, niin kuin, että ihan valtavan monet suomalaisetkin kierrättää ihan vapaaehtoisesti jätettä, mitä tulee omasta huushollista. Mutta se, mitä ollaan huomattu, on, että hirveän iso osa yrityksistä tekee sen ainoastaan pakosta. Siis niin kuin, että nämä toimenpiteet, niitä ei tehdä, ellei ole jokin pakko. Ja ammattiyhdistysliike voi olla myötävaikuttamassa siihen pakkoon. Ja just, että tässä olen samaa mieltä, että kyllähän se olisi aivan yhtä paljon. Siis todellisuudessa se on aivan yhtä paljon poliittisten lakkojen niin kuin tämmöinen aivan hyvä kohde olisi just tämä ilmastopolitiikka ja myös niin kuin yritysten toiminta just ilmastoon nähden. Mutta se on tietenkin semmoinen, että hirveän moni suomalainen ei vielä oikein näe sitä, että miten se mua koskee. Että se on semmoinen. Semmoinen, minkä mä nyt näen siinä haasteena meidän puolelta. Sitten taas niin kuin, palvelualalla tämä on ylipäänsä niin kuin aika vaikea aihe ihan senkin takia, että me ei osallistuta varsinaisesti tuotantoon. Ja niin kuin sillä, että mä ainakin niin kuin koen sen aika haastavaksi, että millä tavoin palvelualoilla saataisiin niin kuin että millä tavoilla me pystyttäisiin vaikuttamaan tähän, että tässä niin kuin ehkä olisi just se, että me yritettäisiin vaikuttaa, mun mielestä pitäisi nimenomaan yrittää vaikuttaa työnantajiin sillä tavalla, että niin kuin katsottaisiin esimerkiksi niitä yhteistyökumppaneita, ja Alkolla esimerkiksi oli tämmöinen projekti Etelä-Afrikassa, missä siis niin kuin järjestettiin niitä viininviljelijöitä, tai nimenomaan niiden viinitilojen niitä työntekijöitä, koska viljelijällä yleensä tarkoitetaan sitä tyyppiä, joka omistaa sen farmin. Tässä tapauksessa niin kuin, mun mielestä just kansainvälinen solidaarisuus tulee taas niin kuin, hyvin vahvana juttuna tähän. Ja ylipäänsä tämä, että kehitettäisiin työpaikkojen toimintaa parempaan suuntaan ja yhteiskunnallinen vaikuttaminen. Mutta just näissä ympäristökysymyksissä musta tuntuu, että mä ainakin olen huomannut vähän, että näissä AY-hommissa törmää hirveän paljon sellaisia ihmisiä, joille se tuntuu olevan kauhean kova pala, niin kuin tämä, että pitäisi nyt ihan oikeasti tehdä jotain tämän ilmastokriisin
eteen. Et, niin kuin, että tässä ei nyt riitä semmoinen pieni hinkkaaminen ja väkertäminen. Ja se ne on tosi, löytyy todella paljon vielä sitä semmoista, mä sanoisin ehkä vähän vanhempaa väkeä nimenomaan, jotka tuntuu, että ne hirveästi niin kuin hankaa vastaan siinä. Ja se pitäisi niin kuin muuttaa ihan AY-liikkeen sisällä. Joo, mä olen aika samalla linjoilla kyllä, ja mielenkiintoista tietenkin olisi nähdä jo varsin pian sitä, että ammattiliitot voisivat esimerkiksi niissä työehtosopimusneuvotteluissa tavalla tai toisella pystyä myöskin ympäristönäkökulmaa tuomaan mukaan vaatimuksilla ja semmoisilla aloitteilla, jotka työelämän ja yritysten suuntaa muuttaisivat entistä enemmän sinne niin kuin kestävämmälle pohjalle ja ekologisemmalle pohjalle. Että kyllä itse kanssa näen, että AY-liikkeen rooli tässä keskustelussa ja taistelussa on vahva. Ja sitä, se rooli pitäisi tietenkin liitoissa kollektiivisesti ja jäsenistössä niin kuin ensin tunnistaa ja hyväksyä. Ja selkeästi tämä on niin kuin jatkokeskustelun paikka kyllä, että mikä se, minkälaisia toimia toteutetaan, että sanottakoon, että kyllä ammattiliittojen viestinnässä ympäristökysymykset näkyy jonkin verran tänä päivänä, ja kyllä siitä ei ole kauhean kauan aikaa, kun keskusjärjestö teki yhteisen kannanoton siitä, että fossiilienergiasta pitää luopua. Et se oli ihan selkeä niin kuin kannanotto oikeaan suuntaan, ja saatiin nimenomaan niin, että kaikki keskusjärjestöt oli siinä Suomessa mukana. Mutta ehkä tässäkin tietenkin on niin kuin tärkeää huomata, että kun puhutaan ammattiliitoista ja AY-liikkeestä, niin senhän muodostaa ihmiset, sen muodostaa se jäsenistö ja työntekijät, jotka niin kuin, myöskin niin kuin toimii työpaikoilla ja ovat jäseniä, niin tietenkin nämä kysymykset on mahdollista saada entistä vahvemmin liittojen toimintaan, mikäli esimerkiksi kentältä lähtee tietynlaista viestiä, ja ainakin se olisi sellainen suunta, mitä mielellään kyllä näkisi, ja tietenkinhan sieltä niin kuin liittojen oman toiminnan kautta niin jäsenistön kesken pitäisi järjestää tietenkin enemmän erilaisia tapahtumia ja tilaisuuksia, missä tätä ympäristönäkökulmaa käsitellään, koska se on nyt aika paljon loistanut poissaolollaan. Tietenkin esimerkiksi sen takia, että nyt aika paljon huomiota on vienyt tämä Orpon ja Purran hallituksen politiikan vastustaminen ja työelämäheikennysten vastustaminen, mutta jotenkin siinä pitäisi sopivassa suhteessa löytää sitä aikaa ja mahdollisuuksia ja resursseja tuoda esiin myöskin periaatteessa voisi sanoa, että niin kuin pidemmän tähtäimen tavoitteita, mutta kuitenkin kun puhutaan ympäristökriisin torjunnasta, niin ei se voi olla oikeastaan ensisijaisesti pidemmän tähtäimen tavoite, koska ne kysymykset on jo nyt ajankohtaisia, ne on ollut pitkään ajankohtaisia, ja ympäristöongelmat näkyy jo selkeästi maailmalla ja on näkynyt kyllä jo Suomessakin, että se on tietenkin semmoinen valtava haaste, mihin pitää niin kuin löytää ratkaisuja mielellään heti. Niin kaikki toiminta, mikä tämän puolesta tai tätä tavoitetta edistäisi, niin on tietenkin tervetullutta. Jos mä saan tähän vielä pikkasen lisätä siis sen verran, että esimerkiksi meillä nyt oli PAMin liittokokous, ja siellä olin mukana itse asiassa tämmöisessä tavoiteohjelmatyöryhmässä, missä hiottiin nimenomaan sitten sitä, että mikä on, että meillä pitää kuitenkin olla jotain semmoista niin kuin just tähän ympäristöpolitiikkaan olevaa kantaa, ja että niin kuin mä olen ollut ihan itse siis niin kuin ihan iloinen siitä, että se oli jo PAMin hallituksen esityksessä oli jo tämä oikeudenmukainen siirtymä oli jo siinä. Se, että mikä siinä just tulee ongelmaksi, on se, että just se, että nyt me joudutaan taistelemaan Orpo-Purran tätä hallitusohjelmaa vastaan, ja myös tässä neuvotteluissa me todella usein joudutaan niin kuin yrittää saada niitä semmoisia torjuntavoittoja, ja se suunta pitäisi nimenomaan kääntää, että se ei saisi enää mennä niin, että meille tulee oikeistohallitus, joka niin kuin
joka vetää kaikkia oikeuksia pois, ja sitten tulee niin sanotusti vasemmistohallitus, joka sitten niin kuin ehkä tekee jonkun pienen korjausliikkeen, mutta ei koskaan käännä sitä suuntaa, niin se on just tämmöinen, mikä mua turhauttaa sekä ihan valtion politiikassa että sitten niin kuin AY-kentällä just itseäni se, että se, just se liikevoima pitäisi kääntää ympäri. Et tässä just niin kuin, jos vaan pystyy osallistumaan oman ammattiliittonsa siihen niin kuin, just tämmöiseen niin kuin, ihan siihen päätöksentekoon, niin se tulee aika usein ammattiyhdistyksiltä. Kuitenkin se, heillä on aloiteoikeus ja sitten pitää pyrkiä, niin kuin, pyrkiä siihen edustajistoon, jos on oikeasti semmoinen olo, että haluaa muuttaa niitä asioita. Ja sen takia olin itsekin nyt liittokokouksessa. Ja silleen, ei mulla nyt sitten sen enempää tähän. Joo, hyvä lisäys kyllä ehdottomasti ja tärkeä kannustus olla mukana ja ryhtyä aktiiviseksi AY-toiminnassa. Se kyllä ehdottomasti kannattaa paitsi ihan sen takia, että sieltä sen kautta saa tärkeää tietoa työelämän tilanteesta ja myöskin niistä vaikutusmahdollisuuksista, millainen voima AY-liike on. On ollut tietenkin historiallisesti ja on edelleen tänä päivänä. Ja sitten pystyy olemaan mukana rakentamassa liikkeitä ja voimistamassa niitä erilaisten asioiden puolesta erilaisia asioita vastaan. Vähän aiheesta riippuen. Mutta joo, ja sitten toi AY-liikkeen niin kuin rooli globaalien ongelmien, epäkohtien, vääryyksien korjaamisessa ja ratkaisemisessa omalta osaltaan, niin tietenkin nyt tämä on välttämätöntä nostaa esiin tilanne Gazassa, joka on todella järkyttävä. Siellä ihmisiä tapetaan päivittäin, lapsia tapetaan päivittäin. Siellä tehdään, Israel pommittaa sairaaloita, ambulansseja, YK-rakennuksia, ja siellä tapahtuu hirvittäviä sotarikoksia. Niin AY-liikkeen niin kuin julkilausumat ja toiminta rauhan puolesta ja sotaa vastaan, niin on tietenkin mielestäni niin kuin hyvin tähän niin kuin ympäristökriisin vastaiseen toimintaan osallistumisessa niin kuin hyvin, hyvin verrattavissa oleva asia, että totta kai tarvitaan AY-liike, joka toimii ympäristön puolesta ja ympäristökriisiä vastaan, niin tarvitaan AY-liikkeeltä myöskin niitä puheenvuoroja rauhan puolesta. Ja olen ymmärtänyt, että rauhantoimintaa on AY-liikkeessä historiallisesti ollut melko paljonkin ja vahvaa toimintaa, että tietenkin rauhantoiminnan voimistaminen AY-liikkeessä ihan tietenkin siellä mielellään paikallistasoilla ja sitten liittotasolle saakka, niin on tärkeää. Kyllähän Suomessa tänä päivänä toimii esimerkiksi työpaikkojen rauhantoimikunta, joka omalta osaltaan edistää tätä tärkeää asiaa. Joo, seuraavaksi me voitaisiin siirtyä tuohon hallituksen toimintaan. Siitä vähän tässä viitattiinkin jo, mutta nyt jos näihin kysymyksiin, mistä keskusteltiin, niin halutaan käyttää yleisöstä puheenvuoroja, niin nyt voisi olla hyvä paikka. Tuleeko mieleen? Mä tuon mikrofonin sinne. Joo, kiitokset. On Martti Vaskonen ja sitten tietysti AY-liikkeessä pitkään ollut ja liian pitkään työelämässä. Sekin on riski, että joutuu liian pitkään olemaan. Ei ole nimittäin terveyden kannalta hyvä asia. Mutta sitten tämä, että miten tätä AY-liikettä, miten siihen saisi niin kuin virtaa, niin en ole keksinyt 40 vuoteen muuta kuin että tuo jäsenkunnalle pitäisi siirtää sekä valta että vastuu. Ja tein sitä omassa ammattiliitossa JHL:ssä aloitteen niin kuin edustajiston, käytännössä niin kuin JHL-valtuuston jäsenenä. Ja se oli tosi hyvin laadittu aloite. Mutta eihän se tietenkään mennyt läpi, koska siitä vallasta, vastuusta niin kuin AY-liikkeen johto ei ole kiinnostunut, mutta vallasta kyllä.
Ja tästä yhtenä esimerkkinä kerron tämän Lauri Lylyn toiminnan, joka oli SAK:n puheenjohtajana. Ja Lauri Lylyn aikana niin kun nostettiin eläkeikää ja sitten tehtiin tämmöisiä tosi matalatasoisia työmarkkinaratkaisuja, työehtosopimuksia ja niin edelleen. Ja sitten kun se siirtyi SAK:sta pois, niin aika pian löytyi paikka sitten Tampereen pormestarina. Niin täältä niin kun loikataan AY-liikkeen puolelta johtopaikoilta entistä paremmille paikoille. Että niin kun tuommoinen pormestariksi siirtyminen, niin onhan se melkoinen harppaus. Ja se on melkoinen korruptiopesä Tampere. Ja sitten sattumoisin Tampereen työväenyhdistys, mihin Lauri Lyly kuuluu, niin siinä samassa työväenyhdistyksessä on myös Sanna Marin ja sitten toinen tämä Pirkanmaan naiskansanedustaja. Ja siellä tehdään niin kuin rahalla kenestä tahansa kansanedustaja. Ja tämä Suomen tämmöiset niin kuin vaikutusvaltaiset piirit, ne on todellakin vaikutusvaltaisia. Ja niiden muuttaminen on tosi vaikea juttu. Mutta pitää lähteä tällaisilla selkeillä aloitteilla, niin kuin esimerkiksi että työ- ja virkaehtosopimukset hyväksytään jäsenäänestyksessä. Että se aktivoi sitten tätä jäsenkuntaa. Kerrankin ne joutuu miettimään sitä ja päättämään. Mutta sen tiedän, että se ei helpolla mene läpi. Että tämmöinen ammattiyhdistysliikkeen omat toimihenkilöt, niin niiden taloudellinen asema on aivan eri, mitä on tavallisella jäsenellä ja työntekijällä. Niin kuin huomasin tuossa edustajistossa ollessa, niin että esimerkiksi tämmöisen työterveyshuollon kustannukset, niin ammattiliiton työntekijöillä on 10-kertaiset verrattuna sitten sote-alalla olevan työntekijän työterveyshuollon kustannuksiin. Ja niistä on vielä Kela-korvaukset laskettu pois. Eli se ero on valtava. Ja tämä on niinku se kompastuskivi, että kun se tavallaan tämä ammattiliitto takaa sen omalle jäsenkunnalle tai niinku omille työntekijöille ja johdolle merkittävät edut, niin niistä pidetään viimeiseen asti kiinni. Mutta se pitäisi saada, tai se on mahdollista murkataan vain jotenkin, että tätä vallansiirtoa sinne jäsenkuntaan päin tehdään. Kiitos. Joo, tähän mä voisin oman mielipiteen lisätä, että nimenomaan tämä on osa mun mielestä sitä, että pitää palata just sille, että ollaan aidosti työläisiä varten, ja siihen kuuluu mun mielestä suorempi demokratia myös AY-liikkeen sisällä, ja sehän meillä tavallaan on jo olemassa se valta, me voidaan perustaa ne omat ammattiyhdistykset ja niin edespäin, Suomen laki sallii sen, mutta se on tavallaan tämä niin keskittynyt järjestökenttä sun muu, niin se saa sen ainakin näyttäytymään hankalalta, että miten me tavallaan voidaan luoda semmoinen oma ammattiyhdistys, vaikka joka kilpailee sitten vähän niin kuin näiden muiden liittojen kanssa, miten me saadaan kerättyä jäsenistöä ja massa sinne taakse, niin se on myös yksi ongelma mun mielestä ratkaistavaksi. Et se on ikävä, miten se tällä hetkellä on niin kuin tämä hupaisa sanonta, AY on mafia, niin en mä tiedä, kyllä se niin kuin jostain tulee tämä sanonta niin kuin sinällään, mutta se, että se on niin kuin hyvin ikävä, että silleen se työläinen on vähän niin kuin osittain tietyissä liitoissa niin kuin unohdettu. Ja se niin kuin ei ole se sama arki enää läsnä siellä. Et mun mielestä se paikallinen toiminta on hyvin tärkeää, että sillä me saadaan paljon aikaiseksi, jos me niin kuin korotetaan panoksia sillä, että niin kuin paikallista toimintaa enemmän, eikä sitä, että luotetaan johonkin järjestöön, joka on jossain siellä kaukana. Sitten siitä ihan lyhyt kommentti vielä. Niin, mä olen Arjo Suomperä ja mä palaisin kyllä tähän
AY-liikkeen perustaan, joka on se, että onko sillä takana yhteistä voimaa jäsenistössä, vai onko sillä jäsenistöä ja tekeekö sillä jäsenillä mitään. Ja niitä sen osalta niin tulee vastaan aina klassisesti kolme kysymystä. Halutaanko, osataanko vai estääkö joku, että sitä joukkovoimaa käytetään etujen ajamiseen. Ja siinä suhteessa nyt tilanne alkaa olla AY-liikkeen kannalta aika ratkaiseva taas kerran, niin kuin joskus ennenkin, että vastustaja, joka nyt sitten, jolla on käsissään sekä työnantajat että maan hallitus että eduskunta ja suurin osa poliitikoista, niin pyrkii muuttaa radikaalisti tätä aikaisempia toimintatapoja, jota nyt sitten on AY-liike harrastanut. Ja se osoittaa sen, että tässä muutostilanteessa nämä entiset toimintatavat, mitä AY-liikkeellä on ollut, niin ei enää niin kuin, ei niillä pärjätä. Pitäisi saada muutosta aikaan. Ja kaikki nämä muutokset liittyy kyllä keskeisesti ensisijaisesti tähän, että miten tämä joukkovoiman käyttö nyt sitten on mahdollista jatkossa. Se ei riitä pelkästään, että sanotaan, että meillä on 100 000 jäsentä, jos ei niitä todellisuudessa ole, tai niitä ei haluta käyttää, tai niitä ei osata käyttää. Kaikissa näissä kolmessa niin kuin tarvitaan muutoksia, ja se muutosvaatimukset täytyisi, tai niitä ainoa, joka niitä esittää, on se jäsenistö. Kiitos kommenteista, hyviä kriittisiä huomioita pohdittavaksi tähän keskusteluun, ja näihin voi puhujat voi vastata myöhemmissäkin vaiheissa, ja sitten otetaan uusi yleisökierros tuossa hetken päästä, mutta otetaan tässä kohtaa puheeksi tosiaan tämä Orpon ja Purran heikennyslista ja leikkauslista. Uskon, että aika monille tätä kuunteleville on aika pääpiirteittäinkin, tai siis yksityiskohtaisestikin, mutta vähintäänkin pääpiirteittäin selvää, että millainen tämä meidän nykyinen maan hallitus on. Eli kyllä se on selvästi linjansa valinnut, ja se on tietenkin monille ollut jo etukäteen selvää, että kun hallituspohja on tämä, mikä se on, niin mikä sieltä lopputuloksena tulee, ja sen takia se hallitusohjelma, joka kesällä julkistettiin, niin ei ollut monille AY-toimijoille tai aktivisteille mitenkään yllätys valitettavasti, vaan oli hyvin sen mukaista kamaa kuin mitä odotettiin. Mutta AY-liikkeen niin kuin viestinnässä tietenkin on niin kuin puhuttu siitä, että tämä niin kuin se tyyli ja se heikennysten, leikkausten suuruus on Se ehkä oli sellainen, joka ammattiliittoja saattoi ehkä yllättää tai tällä tavalla vähän puheenvuoroista ymmärsin, mutta siellähän on hyvin paljon sellaisia niin kuin, hyvin tarkkoja niin kuin, toimia, jotka yritetään verhota esimerkiksi työllisyyden edistämisen tarkoituksiin tai tämän kuuluisan velkalaivan kääntämisen tarkoituksiin, vaikka se ei näin kuitenkaan ole. Että me ei työllisyyttä lisätä sillä, että irtisanomissuojaa heikennetään, tai että ensimmäinen sairauspoissaolopäivä muutetaan palkattomaksi, tai sitä velkalaivaa ei käännetä sillä, että työntekijöiden asemaa heikennetään ja ostovoimaa esimerkiksi heikennetään ja toimeentuloa ja niitä tulevaisuuden näkymiä niin kuin horjutetaan. Ja aikuiskoulutustuen poisto on yksi myöskin semmoinen hyvin niin kuin kummallinen toimi siellä, mitä hallitus aikoo tehdä, koska kyllä niin kuin itse näkisin, että tässä tilanteessa ehdottomasti sitä ihmisten kouluttautumismahdollisuuksia läpi
läpi elämän ja työelämän pitäisi lisätä ja semmoista elinikäistä oppimista, jatkuvaa oppimista pitäisi edistää, niin aikuiskoulutustuen lakkauttaminen ei todellakaan ole sen mukainen toimi. Ja painava syy on ollut tietenkin se syksyn ja nyt alkutalven tämmöinen slogan SAK-laisten liittojen vastatoimista, joita on nähty. Ja tänään oli STTK-järjestelmän mielenosoitus tuolla Helsingissä myöskin hallituspolitiikkaa vastaan ja heikennyksiä vastaan. Ja nyt sitten, kun tiedetään, että vastatoimia on liitossa tehty, niin kysyisin puhujilta, että miten näette, että kuinka paljon toimenpiteitä liittojen pitäisi olla valmiita käyttämään näiden työelämäheikennysten estämiseksi? Otto. No sanotaan suoraan, että kyllähän varmaan tämä yleislakko voitaisiin alkaa pikkuhiljaa valmistelemaan. Tämä on mun mielestä ollut vähän myöhäistä tämä liittojen toimet, että nyt SAK on onneksi lähtenyt tuolle lakkoilun linjalle, vaikka ovatkin lyhyitä ja hyvin paikallisia sinällään, ja toivoisin todella paljon, että enemmän olisi etenkin SAK ja STTK välillä yhteispeliä siinä, että missä lakkoillaan ja miten käy, miten pitkään ja millä laajuudella yleensäkin. Että tavallaan se on mun mielestä hyvin tärkeää, että niin kun se laitetaan heti se iso panos sisään, koska tällä viivytyspelillä me vaan AY-liikkeessä tavallaan näytetään, että no kokeillaan nyt vähän, ja mikään ei muutu. Ja sitten se saattaa jollekin näkyä, että no eihän ne saa mitään aikaiseksi. Mutta jos me laittaisiin heti enemmän panoksia sisään, niin hallituskin saattaisi, että okei, nämä on ihan tosissaan nyt tyypit täällä, että pitäisikö meidänkin miettiä vähän, mitä me ollaan täällä tekemässä. Että se on niin kuin mun mielestä hyvällä mallilla sinällään ollaan nyt ainakin SAK:n osalta. Totta kai Akava on erittäin mielenkiintoinen homma tässä, että ei niin kuin kuulu mitään, mitä mä oon nähnyt tässä näin, että se on vähän ikävä, ja olen muutama otteeseen ihmisille sinne laittanut sähköpostia, niin kuin onko jotain tulossa, mitä tapahtuu, ja silleen ei ole mitään kuulunut, että en mä tiedä, mikä sitten on se homman nimi oikeasti. Että tavallaan toivon, että SAK ja STTK jatkaa hyviä hommia ja korottaa panoksia, ja toivottavasti sieltä joku on Akavaan suuntaan yhteydessä, että hei, tulkaa nyt teki, tämä on niin kuin kaikkien asia. Joo, mä luulen, että ei varmaan näistä piireistä löydy kauhean montaa, joka ei sanoisi, että kyllähän se niin kuin yleislakko, ja niin kuin, kyllä löytyy niitäkin, jotka on vähän sellainen, että yleislakko ja sen yli. Siis kyllähän niin kuin, kaikenlaisia asioita voisi pystyä tekemään. Esimerkiksi juurikin Ranskassa oli tämmöinen mun mielestä ihan hauska idea näillä, se oli jonkun sähkölaitoksen työntekijöiden tämmöinen idea, että tehdään tämmöisiä niin kuin tiettyihin kohteisiin kohdistuvia lakkoja siinä mielessä, että katkaistaan sähköt niiltä kaikkein rikkaimmilta. Niin se voi olla, että sillä, niin kuin, sillä saataisiin vähän nopeammin tuloksia kuin semmoisella niin kuin, just tämmöisillä pistelakoilla, mitä meillä nyt on ollut. Mutta kyllähän se on, niin kuin, kyllä se on ollut huomattavissa ihan kentälläkin, ainakin työntekijätyötten kanssa mä oon puhunut, niin melkein yksimielisesti on sitä mieltä, että miksei nyt saman tien vähän isompaa ja pidempää lakkoa. Ja, mä sitten taas puolestani kyllä, mä näen sen hyvin niin kuin tarpeellisena, että pitää olla asiallinen eskalaatio, koska se on aika vaarallinen pokeripeli tämä, että jos, niin kuin, jos rupeaa pistämään heti sellainen all in ja tällainen, että kyllä niin kuin, mä näen, että on ihan hyvä ollut ainakin, musta tuntuu, että mun edustamien työntekijöiden näkökulmasta tämä on ihan hyvä, että se eskalaatio ei ole niin kuin 0-100 niin kuin heti, vaan herätellään vähän sitä ruokahalua, niin kuin myös viime keväänä, kun oli TES-neuvottelut, niin niissä kanssa siis siinä vaiheessa, kun oli ollut pari semmoista, että oli muutama lakkokohde, niin sieltä alkoi sitten jo vähän ihmiset kysellä muista työkohteista, että niinku, et hei, entäs me? Ja että se on niinku sinänsä mun mielestä ihan
fiksuu. Mutta tässä tullaan just tähän, että meidän tämä toiminta perustuu aika lailla joukkovoimaan ja just se, että kyllä sitä täytyy kerätä ja sitä täytyy mobilisoida ja mä näkisin tämän just semmoisena, että niin kuin eskalaation kautta se tulee, koska en mä nyt usko, että tämä hallitusohjelma tähän kaatuu nyt ihan vielä näihin toimenpiteisiin. Joo, kyllä, ja oli loistavaa, että päästiin heti yleislakkoon tässä keskustelussa, ja toi näin kevennyksenä informaationa, niin voin sanoa, että yleislakkoniminen yhtye esiintyy näiden festivaalien iltajuhlassa tänään. Ja tosiaan olen itse huomannut tuolla etenkin niin kuin sosiaalisessa mediassa, kun on keskustelua seurannut ja erityisesti sitä, mitä nuoret erityisesti vaatii ja miten he toimii, niin kyllä siellä niin yleislakon vaatimus on nyt kyllä hyvin laaja. Ja esimerkiksi jos katsoitte, kun presidentti Niinistö käveli Helsingin yliopistolla opiskelijavaltauksen aikana, niin yleislakkoon siellä huudettiin presidentille, joten kyllä se on ollut niin näkyvä vaatimus, ja tietenkin se niin kuin näkökulma pitää vahvassa AY-toiminnassa olla se, että on tehtävä kaikki toimet, jotta nämä heikennysesitykset saadaan kumoon ja hallitus saadaan alas. Että kyllä se pitää olla se lähtökohta, että vaikka sellaisia puheenvuoroja tietenkin tulee liitoista tai liittojohdosta, että kaivataan sitä sopimisen kulttuuria, mikä on tietenkin just se, mitä tuossa puhuttiin, että kun sopimisen kulttuuria on ryhdytty ajamaan alas, ja niitä aloitteita tulee tuolta oikeistosta ja työnantajilta, että sitä sopimista nimenomaan ei haluta, vaan halutaan pohti käytännössä sitä työnantajien määräysvaltaa, niin me emme voi niin kuin tyytyä siihen, että me saadaan ne neuvottelupöydät, jos me voidaan hyvässä hengessä neuvotella niistä leikkauksista ja heikennyksistä, vaan aivan selkeästi on sanottava ei heikennyksille, ei leikkauksille. Tuossa vähän jo edellisessä puheenvuorossa kuulinkin vähän tähän viittaavia kantoja, mutta voitaisiin vielä keskustella, että miten teidän kokemuksen mukaan työntekijät ja ihmiset on niin kuin ottanut kantaa näihin hallituksen esityksiin, kuinka paljon se aiheuttaa ihmisissä niin kuin huolta tai mielipiteitä, ja onko tämä teidän mielestä tämä nykyinen tilanne, missä meillä on näin työntekijävastainen hallitus, niin onko se vaikuttanut siihen, että ihmiset ottaa niin kuin nyt herkemmin ja ehkä niin kuin rohkeammin asioihin kantaa, vai onko se aiheuttanut päinvastaista, että mikä teidän kokemuksenne on? No, mulla itselleni se kokemus on tähän mennessä kyllä ollut sellainen, että ei, ihmiset ei kyllä ainakaan mun kokemuksen mukaan kentällä tuu sillai oma-aloitteisesti tai aktiivisesti niin kuin puhumaan näistä asioista, vaan sitä täytyy vähän kiusotella esiin sitä. Mutta kyllä sitten kun asioista ruvetaan puhumaan, niin kyllähän en ole vielä kyllä semmoisen työntekijän niin kuin omien edustettavieni joukossa ainakaan törmännyt, joka ei olisi siis ihan täysillä niin kuin tätä hallitusohjelmaa, että se ainakin periaatteessa. Siitähän se tulee vähän tämmöinen, kun se on hiukan kaksijakosta, että toisaalta ne, jotka esimerkiksi osallistui viime keväänä lakkoihin, niin he tuntuu olevan melkein enemmän innoissaan ihan vaan siitä, että he pääsee taas lakkoilemaan, mikä on tietysti siis niin kuin mun mielestä hieno juttu, että he on kokenut sen voimaantumisen tunteen, mikä siitä tulee, ja se on tosi hyvä juttu, mutta sitten sitä pitäisi, niin kuin, ja itse olen yrittänyt tietenkin herätellä just sitä, että tässä pitäisi nyt niin kuin, pitäisi kyllä löytää sitten vähän
se tie myös siihen hiukan laajempaan tiedostamiseen, että tässä ei ole kyse pelkästään nyt siitä, että me päästään näyttämään sitä voimaa, vaan sillä voimalla täytyy myös sitten tehdä jotain. Ja et se, että itselle tulee semmoinen niin kuin hyvä voimaantumisen tunne, niin se ei kuitenkaan ihan vielä riitä. Mutta se ei ole tietenkään semmoista, mitä haluaa sanoa ihmisille, että kyllä totta kai täytyy, niin kuin, täytyy ruokkia mieluummin sitä intoa, kun olla pessimisti tai jotain sellaista. Mutta kyllä meillä niin kuin, meidän aloilla yleisesti ottaen, niin kyllä työntekijät, kyllä silloin kun niille antaa sen mahdollisuuden, niin ilmaisee kyllä hanakasti, mutta musta tuntuu, että ihmiset on ehkä vähän turhan tottuneita siihen, että sitä viestintäkanavaa ei oikein ole muuta kuin huudella siellä jossain Facebook-ryhmässä tai jotain, mikä siis niin kuin, tietysti jos sillä saa nyt vähän purettua, niin se on hyvä juttu, mutta se on aika hampaaton juttu. Että kyllä, niin kuin, kyllä ne ihan todellisessa maailmassa täytyy tehdä nämä mielenilmaukset ja mielellään niin kuin ihan semmoisella toimilla, niin kuin esimerkiksi lakolla. Et ei sillä oikein mitään muutakaan mahda. Joo, omissa piireissä totta kai vähän semmoinen kahtiaikoinen juttu, että on monta ihmistä, jotka on sille, että jes, tämä on hyvä hallitusohjelma, ja mä oon aina kysynyt, että oikeastikaan. Että totta kai ne on sitten sieltä parempi tuloisten päästä, jotka hyötyy ihan oikeasti tästä olemasta. Ne totta kai niin kuin se ihan loogista on heille niin kuin puolustaakin sitä. Mutta sitten onneksi on myös todella paljon ihmisiä, jotka niin kuin näkee ton koko ohjelman ja niin kuin myös ne sosiaaliturvan leikkaukset, vaikka heitä ei kosketa ja niin edespäin, niin he ovat silti sitä mieltä, että hei, tässä pitäisi nyt ainakin vähintään kysyä pari tiukkaa kysymystä tästä asiasta, että mikä tämä homma on. Et itse olen omissa piireissä nähnyt aika paljon, siis no hyvin paljonhan nyt on myös tämä rasistinen hallitus ollut semmoinen, joka on saanut ihmisiä tänne mukaan tähän toimintaan ja liikehdintään ja kommentoimaan ja niin edespäin, että se on niin kuin silleen ikävä positiivinen asia, että niin kuin tosi moni on niin kuin lähtenyt yhtäkkiä keskustelemaan myös AY-liikeasioista sen kautta, kun ne on tuon niin kuin hallituspolitiikan nähneet, että hei, mitäs tämä niin kuin tuo nyt työntekijöille tämmöisiä heikennyksiä, tämä sama rasistinen hallitus, niin se on niin kuin nähty semmoinen niin kuin voimantuojana siinä, että niin kuin ihmiset lähtee miettimään näitäkin asioita, ja se on silleen positiivinen juttu, siis ikävä positiivinen juttu, ja niin edespäin. Mutta se myös on luonut vähän myös semmoista, niin kuin, että tosi paljon ajetaan niin kuin kantaa, mutta semmoista niin kuin hyvin niin kuin järkipohjaista ja ajattelevaa kannanottoa ja niin kuin keskusteluaiheesta, niin sitä niin kuin saisi mun mielestä olla paljon enemmän. Niin kuin sanottiin, niin tämä Facebook-huutelu sun muu, niin se on hyvin kiivasta tällä hetkellä, mutta se, että niin kuin johtaako se mihinkään, niin se on ehkä niin kuin hyvä kysymys siinä. Eipä sinällä, että niin kuin ehkä juuri nimenomaan tämä omissa piireissä niin kuin tuo akavalainen, hyvätuloisen ongelma on just tavallaan se, että he eivät niin kuin näe, että näistä asioista pitäisi keskustella myös sillä tasolla, että vaikka minä ei ole suoraan vaikuta minuun, niin miten tämä kaikki vaikuttaa välillisesti minuun. Niin mun mielestä sitä keskustelua pitäisi olla paljon enemmän. Kyllä, kysymys on solidaarisuudesta ennen kaikkea silloin, kun esimerkiksi hallituksen suunnitelmat ei vaikuta juuri itseen, niin tietenkin me ei voida lähteä siitä, että ajatellaan vain sitä, miten mikä se oma tilanne on, vaan ehdottomasti se, että miten se vaikuttaa muihin ihmisiin, omiin vaikka työkavereihin tai muuten kavereihin, ihmisiin naapurustossa tai näin, että kyllä siis semmoinen solidaarisuus ja niin kuin yhteishengen luominen hallituspolitiikkaa vastaan on äärimmäisen tärkeää, ja rasismikeskustelu on ollut semmoinen, mikä on tietenkin tuonut paljon rintamaa pyydän hallitusta vastaan, ja se on tietenkin oikein, että siihen rasistisuuteen on puututtu, ja se ei ole niin kuin riittänyt, että sieltä muutama ministeri vaihdetaan, vaan kyse on siitä perustasta ja siitä tämän hallituksen rakenteista, jotka ei mahdollista sitä, että tämä hallitus voisi uskottavasti toimia rasismia vastaan, niin kyllä tässä näen jälleen kerran, että AY-liikkeen ja,
ja tota, muiden kansalaisliikkeiden ja joukkoliikkeiden niin kuin yhteistyön paikka olisi juuri nyt kyllä tätä koko hallitusta vastaan laajalla rintamalla, koska on paljon erilaisia liikkeitä, erilaisia ihmisiä, jotka näkee tämän hallituksen sellaisena, että se ei edusta heitä, mutta ehkä ihmisillä on vähän erilaisia syitä, että mistä se ajatus lähtee, että tämä ei edusta meitä. Mutta kun me yhdessä toimitaan, niin meidän täytyy pitää kirkkaana se tämä hallituksen kaatamisen näkökulma. Ja tota, vähän joudun hyppäämään yli, että meillä jää julkilausuman näyttämiseenkin vähän aikaa, mutta tota, toi liittojen yhteistyö, mun mielestä siitä on tässä käyty niin kuin hyvin jo vähän keskusteluakin, että miten pitäisi niin kuin tietenkin liittojen yhdessä toimia ja sitten keskusjärjestökohtaisesti, niin esimerkiksi tässä hallituksen vastustamisessa, niin se tulee konkreettisesti ja selkeästi esille, että meillä pitää olla semmoista joukkovoimaa ja sitä niin kuin yhteistä rintamaa. Ja silloin sellaiset ehkä niin kuin ne perinteiset esteet, mitä on ehkä ollut keskusjärjestökohtaisestikin, jos miettii, mitkä ehkä saattaa niin kuin kummuta siitä, että kun kuitenkin jäsenistö saattaa olla erilaista ja työt on erilaisia, ammattiolat on erilaisia, niin sitten sellaista niin kuin on koettu, että ehkä sellaista luontevaa niin kuin yhteistyön paikkaa ei niin paljon ole, mutta just nimenomaan näissä isoissa kysymyksissä, mitä mieltä me ollaan Suomen niin kuin työelämän kehittämisen suunnasta, onko se oikea suunta vai ei, ja mitä me ollaan siitä mieltä, että ihmisten toimeentuloa ollaan jatkuvasti heikentämässä, elinkustannukset nousee, ja siitä, että meillä on esimerkiksi ympäristökriisi päällä, ja maailmassa on eri puolella sotia ja kriisejä, niin mitä näistä ollaan mieltä, niin tällaisissa kysymyksissä tietenkin se laajamittainen koko AY-liikkeen läpivalaiseva yhteistyö olisi tarpeen, ja toivotaan, että Akavakin sitten hyppää edistyksen junaan mukaan tehokkaammin jossakin kohtaa, mutta me voitaisiin sellaista tässä kohtaa miettiä, että millaisia kokemuksia teillä henkilökohtaisesti on esimerkiksi niin kuin jäsenhankinnasta AY-liikkeessä, miten jäsenhankintaa voitaisiin antaa ja miten siinä voitaisiin saada onnistumisia lisää aikaan. Positiivisia tarinoita tietenkin vähän väliä kuulee, mikä on tietenkin ilahduttavaa. Ja sitten ihan hyviä kriittisiä huomioita esitettiin yleisökeskustelussa, että tietenkin kun niitä jäseniä on, niin sitten pitäisi miettiä, että mitä me jäsenillä teemme, mikä on se joukkovoima ja näin tietenkin pitää myöskin paneutua, mutta ihan tolleen, että miten AY-liikkeeseen, miten sitä järjestäytymistä voitaisiin tehostaa, parantaa ja levittää sitä meidän niin kuin tärkeää viestiä siitä, että ammattiliitolla on valtava tehtävä ja valtava rooli ja siihen kutsutaan mukaan. Erityisesti tilanteessa, missä YTK, yleinen työttömyyskassa, pyrkii huijaamaan työläisiä liittymään YTK:hon. Yhtenä siinä on tämä hinta-argumentti, kuinka paljon se maksaa se jäsenyys, jossa sitten tietenkin unohdetaan usein se, että kyse ei ole pelkästään sitä hinnasta, kyse on siitä, mitä sillä hinnalla saa. Ja YTK:ssa sillä saa ainoastaan sen ansiosidonnaisen työttömyyspäivärahan sitten, kun siihen tarvetta tulee. Mutta siellä ei saa juuri ollenkaan minkäänlaista, tai siellä ei saa edunvalvontaa, siellä ei saa lisämaksuja. Niin, no jotakin puhelinpalvelua siellä ilmeisesti on, mutta kuitenkin, niin kuin miten me voitaisiin esimerkiksi saada YTK:sta kiinnostuneita tai YTK:ssa mukana olevia niin kuin liittoon jäseneksi ja liiton kassaan ja tietenkin myöskin liiton toimintaan mielellään, niin jäsenhankintakokemuksia voisimme tässä kohtaa jakaa. Sinällään en jäsenhankintahommista ole niin
sinut, koska olen vain vaivainen työntekijä, mutta olen omalla työpaikalla tavalla, jos tämmöisen kokemuksen voin tässä jakaa, niin olen siis ylempi toimihenkilö kaupan alalla ja meillähän ei ole mitään tavallaan tessiä tai vastaavaa, niin mä oon koittanut meillä saada niin kuin luottamusvaltuutettua niin kuin peliin mukaan, että se on ollut eräänlainen, niin kuin olen tässä jo monta kertaa maininnut, niin kun monet ei näe tätä niin kuin heidän ongelmanaan, että heillä on asiat hyvin ja sitten heidän ei tarvitse niin kuin miettiä näitä, että mikä ihme luottamusvaltuutettu, mitä etuista mulle on. Ja tavallaan niin kuin se on ollut eräänlainen niin kuin taistelu siinä itsessä, niin kuin puhuu omille työkavereillekin, että hei, onko sä miettinyt näitä niin kuin ollenkaan vai onko asiat niin kuin tarpeeksi hyvin sulla, sun mielestä ja entäs nämä meidän muut työkaverit, jotka tuntuu, että heillä on asiat ehkä kehnosti ja he kaipaisivat apua näissä hommissa, niin se on niin kuin hyvin, hyvin vaikea, etenkin tässä hyvätuloisten niin sanotussa kentässä, että miten heille saadaan vakuutettu, että koska AY-liike nähdään tosi, tosi usein sille, että se on nimenomaan se palkkakeskustelu, että he vaan katsovat, että palkat on kohdillaan, mutta jos mulla on jo hyvä palkka, niin miksi mä edes lähtisin mukaan tuohon, niin se on niin kuin todella, todella hankala saada niin kuin se aito keskustelu, että niin kuin mitä se liitto niin kuin edes tarkoittaa ja mitä se AY-liike tarkoittaa niin kuin työelämässä yleensäkin. Se ei ole vain se, että sulla on hyvä palkka tai minimipalkka vai mikä sitten oiskaan, vaan että se on, niin kuin, se on paljon enemmän. Se on niin kuin se poliittinen ja kaikki niin kuin tämä näkemys siihen, että niin kuin AY-liitot ja kaikki nämä niin kuin yhdessä. Että jos meillä niin kuin pikkujen jengi valuu pois niistä, niin mitä meillä sitten on jäljellä sen jälkeen? Niin, siitä tulee välillä sellainen olo kyllä tosiaan, että asioiden pitää jotenkin niin kuin tulla paljon pahemmiksi ennen kuin ne voi tulla paremmiksi. Jotenkin, että niin kuin vasta sitten ihmiset rupeisivat huomaamaan, että mikä arvo sillä niin kuin yhteisvoimalla on. Mutta ei se kyllä sitten todellisuudessa ole kuitenkaan ihan niin. Ja niin kuin, hirveän tärkeää mun mielestä tässä AY-liikkeessä on nimenomaan se, ettei tavallaan huijaa itteensä ajattelemaan just sillä tavalla, että kyllä nyt pitää kurjistua enemmän ennen kuin tulee tietoiseksi siitä, että miten voi vähentää sitä kurjistumista. Et tässä niinku just, olen viitannutkin just tähän paljon niinku myös näihin viime kevään lakkoihin, mitä oli meillä kiinteistöpalvelualalla ja oli siis niinku kaupan alalla myös. Mutta se on itse asiassa semmoinen, mistä mä itse olen nyt vähän saanut semmoista uskoa, että paras valtti on voitot ja saavutukset, tai ainakin, että on jotain tehty. Se, että niin kun, mä muistan, kun mä olin, silloin kun mä aloitin luottarina, niin mä kävin yhdessä työkohteessa juttelemassa. Meillä oli silloin just noi TES-neuvottelut lähdössä päälle. Niin mä kävin juttelemassa työntekijöille, että tässä on tämmöinen tilanne, että kohta pitäisi sopia uusi TES, ja jos ei sitä nyt meinaa suosiolla tulla, niin sitten täytyy vähän lakkoilla ja niin poispäin. Ja ei se oikein tuntunut kiinnostavan ketään. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun mä olin saanut niinku semmoisia jotain hyviä porukoita kasaan, jotka oli valmiina sitten seuraavalla testikierroksella, niin olin saanut semmoisia porukoita, jotka niinku oli valmiina lakkoilemaan. Ja sitten kun se lähti käyntiin se juttu, ja sitten kun rupesi tulemaan se kolmas aalto, missä niinku koko Sollo olisi mennyt lakkoon, ja se taisi itse asiassa toteutuakin se aalto vielä, niin siinä just se, että kun meni sanomaan niille työntekijöille, että hei, nyt me mennään lakkoon, niin sitten se reaktio oli niinku aivan erilainen. Se ei ollut enää semmoista niinku hypoteettista ja semmoista, että jos ei nyt siellä jotkut neuvottelee ja jotain. Ja tässä tullaan itse asiassa paljon myös tähän jäsendemokratia-asiaan myös. Siis sillä että hirveän vaikea tuntuu olevan työntekijöiden sellainen niinku ajatellaan, että se koskee heitä se, että jossain ympyrätalolla PAMin keskustelmista, niin että siellä neuvotellaan nyt heidän palkoistaan. Ja just se, että niin kuin, kyllähän niin kuin ilman muuta asioita, olen täysin samaa mieltä just, että näitä asioita pitäisi tuoda todella paljon enemmän niin kuin jäsenistölle. Ja jäsenistölle, siitä on paljon vaivaa selittää esimerkiksi sitten, että miten TES toimii. Mitä sitten taas se jäsen tarttisi siihen, että hän voi äänestää sitä, että hyväksyykö hän sen TESin vai ei. Mutta
se, että jos hän tuntee kuitenkin, että hän saa vaikuttaa siihen, että mitkä nämä työehdot tulee olemaan, että se ei ole vaan semmoista, että se ei ole vaan semmoista, että luotetaan nyt tuohon sopimusalatoimikuntaan ja liiton hallitukseen ja niin poispäin, niin ne on hirveän tärkeitä asioita ihmisille kyllä varsinkin tänä aikana, se, että pääsee oikeasti, niin kuin, tulee edes sellainen olo, että joku on kysynyt, että hei, mitä mieltä sä oot tästä, niin jo sillä on hirveän positiivinen vaikutus ihmiseen. Kiitokset. Mä ehdottaisin tässä kohtaa, että tiedän, että olin suunnitellut vielä pari kysymystä, mutta hypättäisin ne tässä kohtaa yli, ja sitten jos teillä on ajatuksia valmisteltu niihin, niin voisi ottaa loppupuheenvuoroissa, mutta nyt olisi hyvä hetki pistää ehkä se julkilausumaluonnos sieltä näkyviin. Siitä jos Akira voit sitä vähän siirrellä, että näkyy suhteellisen niin kuin kaikki, niin meillä on siis, kuten ohjelmassa luvattiin, niin meillä on tämmöinen pieni niin kuin interaktio tässä, että olemme valmistelleet julkilausuman tähän keskustelulle ja siinä vähän näitä teemoja etukäteen pohtien, niin on niihin otettu kantaa. Ja tuossa on allekirjoittajana SKP:n AY-ryhmä tällä kertaa. Ja me voitaisiin käydä nyt tai ottaa yleisöpuheenvuoroja ja tietenkin sitten, jos haluatte jotain semmoista vielä, mitä haluaisitte sisällyttää julkilausumaan mukaan, niin voitte myöskin kommentoida, mutta ihan yleisestikin tähän keskusteluun, mitä ollaan täällä käyty, niin käyttäkää puheenvuoroja. Mä kuljetan mikkiä mielellään sieltä. Mulla on jäätyä tänne, en varmaankaan ole flunssassa, mutta täällä on vaan niin helkutin kylmä, että älkää huolestua, kun ei tartu korona. Tiina Sandberg, SKP-pääsihteeri. Ja tässä kun mä oon kuunnellut nyt näitä puheenvuoroja, niin, tai muutenkin varmaan, koska huomenna meillä on tarkoitus keskustella Anna Kontulan kanssa täällä demokratiasta. Ja sen takia on sitä paljon pyörittänyt tämän viikon ja pohtinut siihen liittyviä kysymyksiä ja näkökulmia, niin mun mielestä tämä AY-kysymys kietoutuu hyvin vahvasti demokratian kanssa, ja mikäli nyt en väärin nähnyt, niin myöskään tuossa julkilausumassa itse asiassa ei oteta sitä ainakaan suoraan esille. Meni vähän sen verran nopeasti, että voi olla se, että se on jossain siellä. Mutta joka tapauksessa mun mielestä just kysymys demokratiasta on monella tapaa äärettömän tärkeä juuri tänä päivänä AY-liikkeessä. Ensinnäkin sen takia, että se, että meillä on tämä porvarihallitus, niin se heijastelee sitä käsitystä, joka esimerkiksi Marxilla ja Engelsillä oli tällaisesta porvarillisesta demokratiasta, miten se toimii. Siinä ei enää nykyisissä demokratioissa näytetä suoraan sitä, että esimerkiksi on ollut käytäntöjä 1200-luvulla, että jos oli enemmän rahaa ja omaisuutta, niin sai enemmän ääniä ja sai niin kuin voimakkaamman sanoa sitten vaaleissa. Siitä luovuttiin, mutta Marx ja Engelsin mukaan niin se ei kuitenkaan tarkoittanut sitä, että tämä mekanismi itsessä olisi poistunut, se vaan muuttui näkymättömäksi, eli se tapahtuu edelleen kulisseissa. Ja se, että meillä on nyt tällä hetkellä tämä porvarihallitus, jossa valtaa enemmän tai vähemmän tiukasti käsissään pitää Petteri Orpo ja kokoomus, niin sehän on suoraan silloin pääoman käsissä. Kokoomus ottaa suoraan poliittiset mielipiteensä, toimenpideehdotukset ja muut juurikin pääomalta. Sieltä missä ne rahat on, minne voitot menee, ne kertoo, mitä pitää tehdä. Demokratia olisi sikäli tärkeä keskusteluasia nostaa tältä osalta esiin, että selittää tämä mekanismi, että mistä tämä tulee, tällaiset päätökset, että siellä oikeasti on taloudelliset syyt taustalla. Ja sitten tietenkin niin kuin sen selittäminen, että miten demokratia toimii, jotta ihmiset osaisi vaikuttaa asioihin. Ja sitten toinen taso, jossa demokratia on oleellista mun mielestä AY-liikkeessä tänä päivänä, on nimenomaan siellä AY-liikkeen sisällä. Eli että silloin, kun on sellainen tilanne, jossa tavallaan on päässyt jotkut junttaamaan itselleen hyvät paikat, joista ne ei olekaan
luopua ja niillä on puhuttuna 10 tai 100 hyvää kaveria, jotka aina tiukassa paikassa tulee puolustamaan, että kyllä tämä tyyppi on just oikealla paikalla, että sitä ette kyllä siitä kampee millään, niin silloin voikin olla sellainen tilanne, että siinä tavallaan sen järjestelmän sisällä ei voida tällaista muutosta saada aikaan, koska siis joku käyttää silloin väärin sitä demokratiaa omia tarkoituksiaan varten, mutta silloinhan vaihtoehto on se, että luodaan rinnakkaista toimintaa, sellaista, jota ei hallita tämän saman järjestelmän kautta, eli AY-liikke se tarkoittaisi sitä, että AY-aktiivit ja muut verkostoituisi ohi sen virallisen byrokratian ja organisaation, koska silloin on mahdollista luoda yhteistoimintaa ja viedä eteenpäin ideoita siitä huolimatta, että se varsinainen byrokraattinen organisaatio vastustaa ja käyttää tota valtaansa siinä. Ja sitten on ihan samaa mieltä just tästä, että sellaisia pieniä voittoja pitää olla ja muita, koska niin kuin se, että ihmiset kokee, että ne voi tehdä asioille jotain, niin aktivoi niitä aina kaikkein parhaiten. Itse tappelin koko kesän hekan vuokrankorotuksista, ja siinähän me onnistuttiin. En ajatellut, kun lähdettiin tähän, että me saadaan 20 miljoonaa kiristettyä Helsingin kaupungilta, se oli aika hyvä. Silleen sanotaan, että tuntipalkoille päästiin tässä urakassa, mutta se mikä oli vieläkin niin kuin oleellisempaa, niin on se, että nyt tosi monet ihmiset, jotka aluksi ajatteli vuokralaisena, että eihän niillä ole mitään mahdollisuuksia vaikuttaa mihinkään, kun tämä asiahan on jo päätetty. Että jossain on päätetty, että vuokrat nousee tämän verran ja sitten se lappu tulee ja sitten mulla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin maksaa se. Sitten sen jälkeen, kun niillä alkoi puhua tästä, näytti esimerkkiä, löysi keinoja toimia ja loi sen isomman kampanjan ja se vielä tuotti tulosta, niin nyt hekin ajattelee, että vaikka he eivät ikinä voineet uskoa, niin tässä maailmassahan on mahdollista, että laajennetaan demokratiaa, otetaan valtaa omiin käsiin. Ja he on paljon valmiimpia sitten jatkossakin tekemään asioita, ja heidän kanssaan voi lähteä sellaiseen projektiin, joka sitten johtaa siihen, että ylipäätään demokratia lisääntyy. Ung. Kiitokset innostavasta puheenvuorosta, ja mainitsin, että työpaikkademokratia olenkin pariin otteeseen tuolla mukana, että sen edistäminen, ja siellä on esimerkiksi noi AY-liikkeen uudet aloitteet, ja nämä niin, on ehdottomasti sellaisia, joita tietenkin haluamme edistää. Ja mun mielestä kuuluu ehdottomasti oleellisena osana ammattiyhdistysliikkeen toimintaan, että pyritään niihin uusiin saavutuksiin ja myöskin tuetaan ja arvostetaan sitä, että työntekijöillä ihan paikallistasolla ja työpaikalla niin on niitä ideoita, on ajatuksia ja ne pitää saada kuulolle ja toteutukseen. Siellä oli seuraava puheenvuoro. Joo. Mainitsittekin toimitus, että tämä Palestinan kysymys ja tämmöisenä, eli sitten on niin kuin tavallaan tämä rasismin ympäriltä pyöriminen on niin kuin nostanut tämä AY-liikkeen hakeutuvien porukka, ja tähän liittyy vähän siihen ilmiöön, mikä yleensä puhutaan, että kun puhutaan tässä demokratian vajeesta tämmöistä, niin joissakin maissa puhutaan systeemioppositiosta, niin on paljon eri argumentteja siitä, että meidän läntinen tämä AY-liike on itse asiassa systeemi AY-liike. Eli meillä on sellainen AY-liike, jonka tarkoitus on tuottaa porvarivallan kannalta oikeanlaista tämmöistä työtaistelua ja oikeanlaista tämmöistä aspektia. Ja melkein kaikkialla länsimaissa se on sama homma, eli tämä AY-liikkeen kamppailu on keskittynyt palkkakamppailuun, mikä siis on merkittävä osa asiaa. Mutta palkkakamppailu on myöskin yhteiskunnalliselta kannalta varsin tavallaan niin merkitsemätön osa siihen verrattuna, että mitä AY-liike voisi saada aika. Eikä esimerkiksi monissa paikoissa kehittyvässä maailmassa, jossa esimerkiksi AY-liiketoiminta on vielä paljon vaikeampaa kuin täällä, niin otetaan vaikka Nigeria, niin AY-liike sai oikeuden toimia sen jälkeen, kun se antoi niin vakuutuksen, että vain ainoastaan palkka-asioista keskustellaan ja mihinkään muuhun yhteiskunnalliseen aspektiin ei puututa niin kuin tavallaan. Ja voi sanoa, että siis suomalainen AY-liike on hyvin pitkälti niin tavallaan keskittynyt vapaaehtoisesti tämmöiseen asiaan, joka muuttuu banaaliksi siinä vaiheessa, kun palkka on riittävän iso. Eli jos AY-liike olisi pitänyt tämän yhteiskunnallisen niin tavallaan keskustelun roolinsa muussakin kuin palkassa, niin sillä voisi olla paljon enemmän merkitystä tällä hetkellä, ja se voisi yrittää palauttaa tämä asia monissa asioissa, kuten vaikkapa maahanmuuttokysymyksissä ja kaikissa tämän kaltaisissa asioissa, niin tavallaan, että takaisin tavallaan tämmöiseksi niin kuin lain merkitseväksi. Mutta se vaatisi sen, että pitäisi hylätä tämä vanha periaate
systeemi AY-liikkeestä, koska selvästikin sen käyttökelpoisuus on tällä hetkellä porvareille, niin tavallaan näyttäytyy niin alhaisena, että sen kanssa ei tarvitse enää neuvotella varsinaisesti. Ei muuta. Joo, jos mä saan tuohon vastata, siis niin kuin, että tämähän on suomalaisen ja hyvin monissa muissakin länsimaissa, niin tämän AY-liikkeen tavallaan se niin kuin laillisuus ja legitiimiys on ostettu tämmöisellä vähän niin kuin tämmöinen deal with the devil, että meidän sallitaan olla olemassa sen takia, että niin kuin sillä ehdolla, että me ei uhata oikeasti niin kuin niitä tämän talousjärjestyksen perustuksia millään tapaa. Et siinä on just tämmöinen, että me toisaalta niin kuin nautitaan hyvin paljon sellaisista eduista, mitä tulee siitä, että me ollaan laillinen liike ja me, niin kuin, ja me ollaan osana tätä yhteiskunnan niin kuin, tätä tämmöistä institutionaalista rakennetta. Et sit siinä on taas, niin kuin, sekin on sitten, mä en ole siis, niin kuin, mä olen periaatteessa sitä mieltä, että AY-liikkeen pitäisi olla käytännössä siis niin kuin mullistava liike, mutta sekin on semmoinen vaarallinen pokeripeli, kun siihen ryhtyy. Et siinä pitää olla aika varma siitä, että siitä niin kuin tulee sit jotain muuta kuin pelkkää niin kuin murskautuminen, koska se on sitten taas se, mitä AY-liikkeelle on historiallisesti tapahtunut aika moneen kertaan, että niin kuin isot kansanliikkeet on murskattu, ja se täytyy olla niin kuin todella tietoinen siitä, että se on se riski, jos rupeaa yrittämään jotain tämmöistä niin kuin oikeasti kumouksellista, jos nyt näin sanotaan. Eräviä huomioita. Täältä vielä puheenvuoro. Niin, tuossa useammissa puheenvuoroissa on puhuttu tästä yhteistyön tarpeesta ja liittyen yhteistyöstä, niin samalla tavalla niin kuin tämmöisessä työpaikkatasolla, niin varsinkin näissä isoissa tehtäissä työpaikoilla, niin sehän on pilkottu sillä tavalla, että siellä on niin kuin, vaikka ollaan niin kuin samassa paikassa töissä, niin siellä on niin kuin useita eri työnantajia. Että kunnossa porukalla on oma työnantaja ja puhtaanapito porukalla on eri työnantaja ja ruokalaväillä on eri työnantaja ja niin päin pois. Eli tämmöinen pitäisi niin kuin tietoisesti rakentaa niin kuin tämmöistä yhteisen työpaikan, vaikka on eri työnantajia, niin tämmöistä porukkaa ja henkeä. Että jos jollain porukalla niin kuin rupeaa olemaan hankalaa, niin sitten koko muu porukka sitten riippumatta siitä, että ne on eri työnantajat noin muodollisesti, niin yhdessä hoidetaan asiat kuntoon. Ja sitten vielä niin kuin noin isommassa kuvassa, niin sitten Suomessakin on näitä yhtiöitä, jotka toimii niin kuin monessa eri maassa, että miten hoidetaan sitten se, että niin kuin, vaikka ollaan eri maissa ja puhutaan eri kieliä, niin se työnantaja on kuitenkin, se on se iso yhtiö siellä ylhäällä, joka on yhteinen, ja se, että se pelaa sitten niin kuin eri maissa olevia porukoita niin kuin toisiaan vastaan, niin se niin kuin näyttää onnistuvan näille työnantajille yhtiöille paljon helpommin kuin se, että eri maissa olevat työntekijät yhdessä toimii tätä isoa isäntää vastaan, että niin kuin tähän, tai tämä on tullut jo tässä niin kuin useampaa kertaa sanottu, että tämmöinen niin kuin yhteistyö ja solidaarisuus on erinomaisen tähdellistä, tärkeää. Ja tähänkin mä voisin, ihan lyhyen kommentin just tästä sanoa, että tähän olen törmännyt kanssa niin kuin tosi paljon, että nyttenkin kun näitä painavasyylakkoja ollaan järjestetty, niin se olisi kauhean kiva, jos me siivoojat oltaisiin vaikka samaan aikaan lakossa kuin se paikka, jota siivotaan. Mutta sitten tässä ei ole ollut just sitä koordinaatiota, niin se on ollut välillä vähän turhauttavaa, kun kysyy sitten, että onko nekin menossa lakkoon, niin sitten sanotaan, että no Teollisuusliitto sanoi, että ei ne ole nyt tässä mukana. Niin, et tätä pitäisi parantaa ehdottomasti kyllä. Niin, mä palaisin vielä uudestaan siihen kysymykseen, että joukkovoima on kumminkin kaiken niin kuin peruste AY-liikkeelle, ja siinä on vähintäänkin ne kolme kysymystä, joissa tarvittaisiin muutoksia halussa, osaamisessa ja näiden esteiden poistamisessa. Ja esteiden poistaminen liittyy juuri tähän, mikä tällä hetkellä on menossa, eli tämä
tämä AY-liikkeen toimintavapauden niin kuin rajoittaminen monessa suhteessa. Ja siinä ei riitä pelkästään se, että todetaan, että AY-liikkeelle se ei saa rajoittua vain palkkakysymyksiin, vaan siinä pitäisi pystyä luomaan kuulijoille se kokonaiskuva siitä, että mihinkä kaikkeen tämä vaikuttaa. Siinä ei ole kysymys pelkästään solidaarisuudesta, vaan tästä kokonaiskuvasta. Kiitokset kommenteista. Mainitsen tässä vielä itse lisäyksenä, kun tuli näistä kansainvälisistä tai eri maiden AY-liikkeistä puhe, niin ehdottomasti se kansainvälinen yhteistyö on siinäkin mielessä hyvin oleellista, että kun kuitenkin lakkoliikkeitä on ollut laajoja eri maissa ympäri maailmaa ja on merkittäviä torjuntavoittoja tehty ja merkittäviä edistyksiä tehty ihan viime aikoinakin kyllä, niin se, että me tiedetään, mitä maailmalla tapahtuu eri AY-liikkeiden toimesta ja vaikutuksesta, ja voidaan ehkä ottaa niistä jotain kokemusta ja oppia, että mitä voitaisiin sitten Suomessa soveltaa. Mutta mä voisin antaa nyt loppupuheenvuoron mahdollisuuden puhujille, että mitä mahdollisesti haluatte vielä keskusteluun tuoda ja kommentoida. Joo, ei mulla mitään sinällään loppupuheenvuoroa mietittynä, mutta se on vaan mun mielestä ehkä se tärkein asia nimenomaan, se ymmärtää, että vain joukossa on voimaa ja vain toistensa puolesta asioista ajattelevissa on se oikea hyöty niin kuin näissä. Että pitäisi päästä siitä aina pistemäisestä AY-taistelusta siihen kollektiiviseen AY-taisteluun ja kaikki, mikä vie sitä kohti, niin on mun mielestä rakentavaa toimintaa paikassa kuin paikassa. Joo, ja hirveän tärkeinä asioina mä itse näen kyllä just tämän, että tämä atomisoituminen, mikä tuntuu vaikuttavan ihmisiin, itse asiassa varsinkin niin kuin musta tuntuu, että näiden koronatoimenpiteiden aikana ja jälkeen, niin tämä on tuntunut pahentuvan, vaan se, että ihmiset on hyvin eristyneitä toisistaan. Ja just se, että kun päästään yhdessä tekemään niin kuin toistemme puolesta jotain, niin sitä tunnetta ei voi oikeastaan korvata niin kuin millään. Et se on ihan sama, kuinka nopeasti voltti kuljettaa sen ruoan sun kotiovelle, niin sillä ei ole niin kuin mitään mahiksia just sitä vastaan, että, niin kuin, että kuinka hieno tunne se on, kun on päässyt oikeasti yhdessä muiden kanssa niin kuin saavuttamaan jotain vähän isompaa kuin vaan se, niin kuin, kun se, että se ruoka tulee ovelle. Se on mainio viesti. Tosiaan julkilausuma tulisi ainakin skp.fi:hin julkaistavaksi ja eiköhän tiedonantajankin numeroista voida tähän tutustua. Ja ohjelmaa kun katsotaan eteenpäin, niin meillähän sitten aukeaa tämän jälkeen täällä Skene-salissa kello 19 ovet iltabileisiin. Tervetuloa niihin. Ja sitten muuta ohjelmaa, niin tuolla on itse asiassa kello 17 isossa kokoustilassa käynnistynyt tubettaja-aktivisti Arvo Lehtomäen haastattelu, jota tietenkin on hyvä varmasti mennä seuraamaan. Mutta näillä terveisillä niin sanon kiitokset Arvo Mäkilälle ja Otto Raskille keskustelusta ja kaikille osallistuneille täällä Myyränkolossa. Sekä iso kiitos myöskin tulkeille teidän työstänne. Kiitos.